moi kaikille ja tervetuloa taas tänne kauteen 2020 ja Arctic Rally on käynnistymässä. Keli on tosi hieno, muutama asteen pakkasta ja tiet on vahvassa jäässä ja lumessa, että tonne on hieno lähteä vetämään. Ei muuta kuin nautitaan, pidetään kaasu pohjassa, katsotaan miten käy. Moi! Kulturirallin 6-kertainen voittaja ja rallin 10-kertainen Suomen mestari Juha Salo uuden kartturinsa Pasi Kilpeläisen kanssa lähtölavalle Skoda Fabia R5:llä. Arvoisa yleisö, Juha Salo, Pasi Kilpeläinen, Skoda Fabia R5:llä. Ja seuraavaksi lähtölavalle. Että lähdetään tuonne Siikakämän kisan pisimmälle pätkälle hyökkäämään. Ja Emilin on vähän reilu 7 sekkaa eroa ja tuohon Teemuun on 0,5 sekkaa, että kaikkihan kortit on avoinna. Tuo kävä pitää onnistua hyvin. Eilen ehkä vähän tuo lumipöly aiheutti mulle harmia, että vähän varoin siellä jyrhämässä varsinkin liikaa ja siitä tuli pikkasen Emilin ero sitten. Ja tuossa raviradalla kun oli Bottas ulkona, niin jouduttiin siihen ottaa pois yhteen kurviin aika paljon vauhtia, niin siinä tuli muutama sekunti, mutta muuten nyt päivä on mennyt kohtuun ok ja tästä jatketaan. Koitetaan tehdä parhaamme ja pidetään nilkka suorana, ettei nostaa. Kisa ei nyt mennyt ihan niin kuin kaavailtiin, että lauantaina EK numero 6 Siikakämä oli se aamun pisin pätkä, niin lähdettiin siellä hyökkäämään aika kovin ja lyöttiin ajaa ennen kellaankin. Ja tuivassa ohessakin oltiin siinä välillä, mutta sitten oli yksi vähän semmoinen nuotti vähän vääränlainen yhteen kurviin ja ajoin sinne liian lujaa ja siinä oli tuli sitten tämmöinen lumityöt tehtyä 1,5 tuntia, niin meidän osalta kisa päättyi sitten valitettavasti siihen. Ei saatu niitä tänä vuonna niitä 7 sarvia ja muutenkin jäi tärkeät pisteet saamatta tietenkin SM-aloituksesta, mutta sitten taas toisaalta niin vauhti oli kuitenkin hyvällä tasolla ja toivotaan, että päästään jatkamaan kisaamista sitten Mikkelissä, että katsotaan miten tämä talvintulo täällä etelässä nyt kehittyy. Ja nythän on ainakin aika lämmintä ja synkkää vielä, mutta toivotaan, että Mikkelissä päästään ajamaan ja pisteiden metsästykseen siellä. Ei muuta kuin palataan ja ollaan yhteydessä ja pidetään peukku, että kaikki menee sitten siellä hyvin. Moi.